man Elina. Ja mä Sofia. Kiitos kaikille, jotka osallistuivat tähän arvontaan. Meillä oli ihan sikakiva lukea kaikkia teidän kommentteja. Me luettiin teidän kommentteja ja oli tosi kiva tietää, että te olette hyviä esim. Musiikissa, piirtämisessä, urheilussa, hyvä koulussa, hyvä lastenvahti. Niin ja sitten oli tosi kiva kuulla, että myös on hyvä, että jos joku on yksinäinen, niin sä saat ottaa sen mukaan leikkiin. Niin. Jotkut sanoo, että suomalaiset on tosi negatiivisia, mutta te olette ainakin tosi positiivisia. Ja meillä tuli tosi hyvä mieli, kun me luettiin teidän kommentteja, että mistä te olette hyviä. Te olette tosi taitavia. Niin olette. Elikkä nyt me arvotaan voittorenkaat ja hihnat. Okei. Jännitys tiivistyy. Rumpuilta pinää. Ja voittaja on Big Stetchup. Onneksi olkoon. Sä oot voittanut voimistella renkaat ja hihnat. On hyvä ystävä ja ootte parhaita. Kiitos. Okei. Ja seuraava voittaja. Rumpujen täpinä. Jännitys tiivistyy. Ja voittaja on Skills Finland. Onneksi olkoon. Tosi paljon. Oot voittanut voimistelun renkaat. On hyvä voimistelussa. Okei, just sopivasti voimistelun renkaatkin. Elikkä onneksi olkoon. Elikkä te saatte nämä voimistelun renkaat silleen, että teidän pitää lähettää meille teidän osoite ja sitten me postitetaan nämä teille. Okei. Elikkä peukuttakaa tämä video, jos te tykkäsitte ja jos te haluatte lisää arvontoja. Ja muista tilata meidän kanavaa. Ja huomenna tulee uusi arvonta. Moikka! Moikka!